Duo 1, V4 3, 755, NTM kiinteistövälitys pronssidivision karsinta valmiina starttiin, lähtöauto liikkeellä, lämminveriset 2100 metriä, ryhmäajolla poissa numero 11 Mystic Julius. Lähtölinjaan 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Sisältä avataan tulisesti kun 1 Cell Golden Hoof, 2 Diamond Pine, 3 Simplier. Rinnakkain kohti kaaretta ja ulkoa tulevat 6 Xantis Seastar, 7 Ice Leader. Leveällä rintamalla mennään, kun paikkoja haetaan. 1 Cell Golden Hoof johtaa, rinnalla hiilostaa numero 2 Diamond Pine ja ulkoa vyöryy 6 Xantis Seastar, kolmella myöskin numero 3 Simplier, laukalla 5 Charmantsin. Ulkoa runttaa kärkeen numero 6 Xantis Seastar, johtavan takana tulee nyt numero 2 Diamond Pine ja puolikkaan väliaika 11.0. Jonossa kolmantena numero 1 Cell Golden Hoof, neljäntenä 9 Theme, viidentenä 12 Mr. Moment. Tämän rinnalla tulee toista rataa vetävä numero 10 Erotic Pepper, sen perään selviää numero 3 Simplier. Aseman kuudennesta sisältä ottaa numero 7 Ice Leader ja tämän kupeella kolmas ulkona tulee 4 Najard Gale. Sisärataa pitkin tulee viimeisenä numero 5 Charmantsin ja toista rataa viimeisenä eli neljäntenä numero 8 Important Face. Iltapäivän 6. koitos etusuoralle ja tahti on tasaantunut. Johtopaikalla 1 numero 6 Xantis Seastar ja toista rataa tulee kohti johtavaa numero 10 Erotic Pepper, 19.0 1000 metrin väliaikaa. 2 Diamond Pine johtavan takana, sen perässä numero 1 Cell Golden Hoof, tämän rinnalla toista rataa toisena numero 3 Simplier. Hylätään 5 Charmantsin alun pitkä laukka. 5 Charmantsin alun pitkä laukka ja pari nosta kolmannelle 4 Najard Gale, perään 8 Important Face, kolme tartaa myöskin hylätty 5 Charmantsin. Talikaart taittuu viimeiseksi takasuoraksi ja johtopaikalla 6 Xantis Seastar, sitä seuraa numero 2 Diamond Pine, toista rataa kamppailee 10 Erotic Pepper ja kolmatta rataa kohti kärkeä 4 Najard Gale, 17.5 juoksun kolmas puolikas. Najard Gale kiskoo kohti kärkikahinoita numeroa 8 Important Face ja kohti loppukaarta mennään. 10 Erotic Pepper antautuu kärjen vauhdista, näin johtavaa prässäämään 4 Najard Gale. 6 Xantis Seastar vastaa, johtavan takana 2 Diamond Pine, tämän kupelle kiertyy ja laukkaa 8 Important Face, pahassa pussissa 3 Simplier. Maalisuora aukeaa ja numero 6 Xantis Seastar, Riku Lindgren, 4 Najard Gale, Iikka Nurmonen rinnakkain. Viimeinen satanen alkaa ja 4 Najard Gale kärkeen. 1 Cell Golden Hoof tulee ulkoa ja nousee kakkoseksi, mutta nuorta voimaa Najard Gale, Iikka Nurmonen.